tänään mä voinkin ehkä ottaa aamukahvin kanssa ihan vähän tällaista reilun kaupan suklaata. Nämä merkinnät on tosi tärkeitä kuluttajille, että näkee mistä päin maailmaa ja miten tuotteet on tuotettu. Ja mä edelleen kannatan sitä, että kuluttajien kannattaa kyllä omilla valinnoillaan vaikuttaa. Mutta myös Eurooppa voi tosi paljon vaikuttaa kansainväliseen kehitykseen. Nyt kun Yhdysvallat on entistä enemmän käpertynyt itseensä, se tarkoittaa sitä, että Euroopan pitää ottaa enemmän johtajuutta kansainvälisillä foorumeilla. Siitä on kyllä myös näyttöjä. Esimerkiksi Pariisin ilmastosopimus ei olisi ikinä syntynyt ilman Euroopan unionin aktiivisuutta. Nyt tällä hetkellä ne tavat, miten me voidaan vaikuttaa koko maailman kehitykseen, liittyy ennen kaikkea kansainväliseen kauppaan. Eurooppa on tosi kiinnostava kauppakumppani. Ja Suomihan hyötyy siitä, että me tehdään kauppaa ympäri maailmaa ja tehdään kauppasopimuksia. Juuri viimeisenä Eurooppa on neuvotellut Japanin kanssa tällaista sopimusta. Mutta sitten Suomessa pitää myöskin pyrkiä toimimaan niin, että me pärjätään kansainvälisessä maailmassa entistä paremmin. Ja ne asiat, mitkä on Suomen vastuulla, erityisesti liittyy esimerkiksi siihen, että ihmisillä pitää olla sellainen koulutus ja osaaminen, että ne pärjää kansainvälisessä kilpailussa työmarkkinoilla. Ja myös työmarkkinoita täytyy uudistaa niin, että meidän yritykset on kilpailukykyisiä ja Suomessa kannattaa tehdä töitä myös jatkossa. Tällaisen tuoreen tutkimuksen mukaan eurooppalaisista 45% pitää globalisaatiota uhkana. 55% mahdollisuutena. Mä uskon, että me suomalaiset ollaan aika hyvin varauduttu tähän muuttuvaan maailmaan. Ja kun me ollaan itse aktiivisia ja osaavia, niin me pystytään kyllä myös hyötymään siitä. Ja osana yhteistä Eurooppaa pystytään muokkaamaan koko maailmaa ja maailman sääntöjä niin, että koko kansainvälinen kehitys menee jatkossa parempaan suuntaan.